Huikea tervehdys, rakkaat katsojat ja ystävät. Olemme jäätävässä Avalyksen varaosakeskuksessa hieman hämärissä tunnelmissa. Aula lähestymässä talvea, joten hämäryys pikkuhiljaa saapuu. Taustalla oleva Mersu on nyt periaatteessa aika lähestulkoon täysin valmis. Siitä piti pari paikkaa vielä hitsata ja tämän maalauksen jälkeen, ja nythän se on kondiksessa. Tässä Mercedeksessä, joka maalattiin, niin siinä oli niin, että tästä kohtaa meni läpitte ja siinä näkyy nyt uusi pelti. Näkyykö se? Näkyys. Siinä näkyy nyt uusi pelti, joka on hitsattu paikallensa. Eli tämä on nyt niin sanotusti periaatteessa katsastuskunnossa. Siellähän on uutta jarruosaa ynnä. Se on oikein jees pos holirei. Tämähän laiteltiin silloin. Tässä maalailtiin yhdellä videolla, mutta tämä ei ollut se meidän homma. Vaan me mennään tänään käynnistämään erittäin japanilainen auto. Se tori teitä kiinnostaa aina, niin siinähän se kulkaa lepäälle. Mä vaihdoin vähän hämäräkuvausta päälle, niin tämä vähän sen ei ole niin jouheva tämä kuva. Mutta otetaan kuulkaa tuo pressu auki. Ja katsotaan, mikä ajoneuvo paljastuu tuolta pressun alta. Tää on jännä homma. Nyt te näette sen ajoneuvo siinä. Kuva tuloo tällaisena, kun ottaa 30 kuvaa sekunnissa. Ja nyt mä vaihdan 60 kuvaa sekunnissa. Siis mulla on lamppu ja se on näin hämärä. Ihan järkyttävä hämärä. Eli HD30 saa kuvattua näin. Voi kuulkaa. Se on kuulkaa levännyt täällä. Ikä kauan aikaa. Kuunnelkaa. Se natisee. Meidän rakas Mikramme, en ole hävittänyt tätä minnekään, kuulkaa. Täällä on, kuulkaa, takuu 3 vuotta tai 100 000 kilometriä. Ja mahtaako tässä olla vielä takuu jäljellä? Täällä on meidän tuon maasturin renkaat, eli meidän hinurin, touraikin renkaat. Täällä on puolihomeinen sohva. Täällä on... Luultavasti tuo on Omegan penkki. Täällä on rengas. Täällä on muovi-ikkuna. Täällä on pakastearkku, siellä on joku haudattuna. Mersun filikut. Mersun puskuri. Peltirakennus. Hei, asia on ok. Ai vitsi viekö. Kuulkaa... Otetaan ja kokeillaan suosiolla. Kokeillaan suosiolla, kuulkaa, ja ryömitään tuonne sisälle ja katsotaan. Valo palaa täällä. Täällä on, kuulkaa, oveen jäänyt kaiken näköistä rokonavirusta. Ja valot syttyy muuten kattoon, eli ei ole akku aivan täysin tyhjä. Ai vitsi vieköön. Tostahan muuten mittarista puuttuu jonkun verran kilometriä ja tuo ei muuten taida pitää paikkansa tuo. Mutta kokeillaan. Täällä on... Jotain tapahtui, kuuluu tankista. Etanolia on tankissa. Meillä on etanolia tankissa. Kuulosti tosi hyvin lähtevän käymään. Otetaan, kuulkaa, konepeltiä auki. Kuunnellaan. Katsotaan maitokärryt. Siirretään maitokärryt sivuun. Me emme tarvitse maitoa tällä hetkellä. Emme yhtään, niin siirretään maitokärryt sivuun. Katsotaan Katsotaan ja kuunnella yhtään enää muistakaa, että mistä tämä... Tuosta löytyy.
millaisen se kuuluu, tuo ketjun ääni. Mutta sitten kun se lämpiää, niin se katoaa tuo ketjun ääni. Mehän silloin sitä kuunneltiin, mutta me laiteltiin. Siinä täytyy sanoa, että kyllä on kukaan todella hyvä akku. Tää on seissyt todella kauan aikaa tämä laite täällä. Ja lähti vaan käyntiin. Elikkä tässähän on tonni 16 Nissan Sunin suuttimet. Ja tonninen konehan tässä. Tonninen kone 16 venttiilinen. Nollaan vaihdettiin. Tulpat vaihdettiin sinne uudet. Ja kyllä se tuosta himmaantuu, kun se lämpiää täysin tuo kone. Mutta nyt se saa vähän aikaa käydä siinä. Ja yllättävää kyllä, vaikka tämä on tämmönen pieni tila, niin kun tää on etanolivehje, niin ei tämä, täällä ei ole semmoista kauheeta katkua, mikä tulee niin kuin tavallisen bensa-auton käydessä tällaiseen pieneen tilaan. Eli kun tää käy etanolilla RE85, niin ei tule semmoista, pahaa katkua tänne. Kyllä. Mutta voimme sanoa, että tämä oli successful menestys. Se lähti kuulkaa käymään tämä meidän vanha viinamikra. Me sammutamme laitteen kiusauksesta ja sammutetaan laite kiusauksesta. Olemme onnellisia, että se lähti käymään. Kokeillaan flektiä. Kyllä se muuten toimii kuin radio. Kyllä, se toimii tavaratalo, joku mainostettiin siellä. Kokeillaan hänen lähteekö uudestaan. Komiasti lähti. Oh yeah, näihin tunnelmiin, yes.